Morjesta. Moi. Tervetuloa meidän live-demo-webinaariin. Mitäs me kerrotaan heti ensi alkuun? No ehkä me voidaan aloittaa esittelemällä itseämme, jos kaikki ei meitä tiedä, että ketä kuuntelette. Heikki, ole hyvä. Mä tänisin just, että sä olet aloittanut, mutta mä voin sanoa itsestäni, että mä oon Heikki Kärkölä. Mä teen Certilla myyntiä ja siinä kanssa oikeastaan mun tonttina niin kuin lyhyesti sanottuna on. Mä oon ollut Certilla useamman, mitä 3,5 vuotta mä oon takossa ollut. Mä en sua ihan kiinni saa vielä. Jonkun verran ollut. Mun nimi on siis Emma Ajapuska ja minä vastaan Certilla meidän asiakkuuksista. Jos olet meidän asiakas, niin olet todennäköisesti mun kanssa jotain jutellutkin. Ja jos olet vasta tuleva asiakas, niin sit sä tuut juttelemaan mun kanssa tulevaisuudessa. Tosiaan, kuten sanoin, niin pikkusen vähemmän aikaa ollut Certilla pari vuotta tässä nyt. Ja olen käytännössä auttamassa Heikkiä tässä webinaarissa, eli Heikki kun meillä myy keissejä, niin sitten ne pamattaa mun pöydälle, ja mulla on ehkä aavistuksen parempi tekninen tietotaito tuosta Certillasta, niin mä oon täällä pelastamassa Heikin pinteestä, jos niin käy, ja me oikeastaan toivottaisikin, että niin käy, koska Kyllä. Mitä enemmän kysymyksiä te kysytte, niin sitä parempi tämä webinaari on. Just näin, eli Emma tosi paljon käy, kun asiakkaat kysyy chatissa asioita, ja näin edespäin, niin Emma käy hyvin niin kuin detaljitason juttuja Certistä läpi päivittäin. Itse kun teen pelkästään myyntiä, niin kysyn ehkä useimmin sellaisella ylätasolla, että harvemmin menen tuonne niin kuin tekniselle puolelle kovin syvällisesti, mutta Emma ymmärtää sitä. Niin kyllä. Jos tulee jotakin oikein teknisiä kysymyksiä, niin Emma tietää niistä enemmän. Ihan tähän alkuun niin voin vielä sen verran mainita, että jotta meidän tulevat webinaarit ja muut ei mene teiltä sivusuun, niin pistäkää meidän kanavat seurantaan kaikissa eri sosiaalisen median kanavissa. Yleisimmät tuossa nyt mainittu. Niin siellä me ilmoitetaan, että milloin meillä on tulossa webinaareja ja mitä tahansa muutakin. Videoita YouTubeen tulee ja muut. No tämän päivän agenda. Haluatko kertoa siitä lisää? No, minä voin vaikka kertoa. Ihan ensiksi me käydään läpi sitä, että mikä Certilla on pähkinänkuoressa. Tämä ihan sen takia, että jos siellä vastaanottavassa päässä on nyt sitten henkilöitä, ketkä eivät koskaan Certillaa nähnytkään, niin pääsette ainakin ylätasolla perille siitä, että mistä nyt oikein on kysymys. Heikki vetää käytännössä oman myyntiräppinsä, eli sen saman, minkä tuutte kuulemaan tai olette joskus kuullut Heikin myyntipaltsuissa, eli niin ihan samalla tavalla saatte sen nyt isommalle yleisölle, kun Heikki sen yleensä pitää parille ihmiselle kerrallaan. Ja sen jälkeen käydään läpi, meillä on tullut muutama ennakkokysymys, eli tosiaan pyydettiin lisäkysymyksiä jo ennakkoon, että mikä on mietityttänyt Certillan käytössä, tai onko meillä jotain ominaisuutta, tai mihinkä sitä käytetään, tai mitä ikinä, niin niitä on muutama. Me käydään ensiksi ne läpi, ja sen jälkeen, jos teillä herää kysymyksiä sen Heikin myyntiräpin aikana, niin painakaa ne mieleen ja kysykää sitten niiden ennakkokysymysten jälkeen. Niitä kysymyksiä voi kirjoittaa tuonne Google Meetin chattiin heti, kun ne juolahtaa mieleen. Tai sitten siinä kohtaa, kun me sanotaan, että no nyt saa avata mikin, niin sitten saa myöskin avata mikin ja ihan kysästä ne kysymykset ääneen. Pikku tieto vaan tässä kohtaa, että tämä webinaari äänitetään ja tallennetaan, niin jos sä jotain sanot, niin sun äänesi kuuluu myöskin tallenteessa, mikä nyt tuskin on ongelma, mutta ainakin tiedätte sen. Ja sen jälkeen, kun ollaan käyty kysymykset läpi, niin ihan siirrytään demoon, eli Heikki siirtyy Certillaan, näyttää sieltä, että miten se Certillaa käyttää päivittäin myynnissä. Siinä aikana, kun Heikki sieltä demoa, niin toivotaan, että siinäkin kohtaa kysytte vaan niin paljon kysymyksiä kuin mieleen juolahtaa, jotta saadaan tästä mahdollisimman interaktiivinen ja myöskin se, että oikeasti saatte niihin teidän mieltä painaviin kysymyksiin vastaukset. Hyvä. Just näin. Ja vähän niin kuin, että mulla on tietynlainen runko tuohon suunniteltu, että mitä mä kerron mun omaan myyntiin liittyen, että miten mä käytän Certillaa. Mutta toivomus on, että siihen asti ei tarvii mennä, vaan te kysytte niin paljon kysymyksiä, että siitä riittää keskusteltavaa koko tunnin ajaksi. Kyllä. Olles hyvä, Heikki. Kiitos. Laitetaan sut nyt, kuule, tuli kokeessa. Mä en ole pitkä aikaan kuullut sun tällaista pitchiä. Niin no niin. Mä haluan tietää, onko se parempi kuin mun oma. Ei varmaan. Who knows? Mä yleensä aloitan mun myyntipalaverit sillä, että mä käyn nimenomaan semmoisen muutaman minuutin tiivistyksen siitä, että mikä Certilla on. Ja nyt mä käyn sen samanlaisen teille. Certilla on käytännössä myyntiesitysalusta. Eli
slaidityökalu, joka on suunniteltu alun alkaen myyntiin. Eli kaikki jutut, mitä Seerattiin on tehty, niin on pyritty miettimään myynnin näkökulmasta, että miten se auttaa myyntiorganisaatio sekä sitä yksittäistä myyjää parhaalla mahdollisella tavalla. Ja Seeratissa sä voit käytännössä totta kai tehdä slaideja, eli luoda niitä sivuja ja sieltä käsin niitä esittää. Ihan niin kuin missä tahansa työkalussa. Mutta sen lisäksi niin sä pystyt jakamaan materiaalit pelkällä linkillä. Ei tarvitse lähetellä mitään iänikuisia liitetiedostoja ja miettiä, että kuinka iso se tiedosto on, että meneekö se sähköpostista läpi. Lähetät yhden linkin, asiakas pystyy sitä kautta selaamaan materiaalit. Myyjä saa siitä dataa talteen, montako kertaa asiakas on avannut sen linkin, tai saa vaikka tilattua itselle sähköpostiin ilmoitukset, että hei, nyt asiakas avasi jonkun lisämateriaalin, jonka laitoin. Pystytään allekirjoittamaan dokumentteja suoraan Seeratissa. Meillä on siihen oma sähköinen allekirjoitusominaisuus. Pystytään verkon yli työstämään koko tiimin voimin samoja materiaaleja. Eli materiaalit on aidosti yhdessä paikassa, eikä missään yhden kaverin tietokoneen työpöydällä ja toisella se on muistitikulla siellä läppärilaukussa ja kolmas muistitikulla. Yrittää. Niin. Onko niitä? On. Anteeksi, jos mä oon ignorantti, mutta mä en muista, koska eikö nähnyt muistitikulla. Näitäkin tulee vastaan. Tai sitten joku jollain noisella verkkolevyllä tai muualla. Mutta Seeratissa on kaikki yhdessä paikassa ja voidaan näitä keskitys hallita. Ja meidän niin kuin ajatus on se, että Seeratin avulla me voidaan niin kuin mahdollistaa semmoinen voittava myynnin flow. Pystytään hyödyntämään niitä materiaaleja koko sen myynnin putken ajan. Ihan sieltä niin kuin liidihankinnasta sinne sen sopimuksen kirjoittamiseen asti. Kaikissa näissä eri pisteissä pystytään Seerattia hyödyntämään. Ennen palaveria voidaan toimittaa jotain materiaalia asiakkaalle pelkällä linkillä, vaikka kalenterikutsussa voi olla linkki, ja sitä kautta pääsee asiakas selaan pari juttua, ja palaverissa voidaan esittää, ja tapaamisen jälkeen toimittaa matskoja, ja näin edespäin. Seerat toimii kaikilla laitteilla, se oli tilanne mikä tahansa, niin voidaan tempasta kännykkä taskusta ja vetästä esitys sitä kautta, tai Heikki, voisi itse asiassa tässä nyt, kun live-demossa ollaan, niin live-demota, että näytä se tämän esityksen kansisivu. Siellä on semmoinen QR-koodi nimittäin, millä voitte testata tätä kaikilla laitteilla toimivuutta tältä istumalta. Elikkä, ja mekin voidaan täältä demonstroida. Mä ajattelin just samaa, että mäkin voisin tässä samalla. Eli tosiaan ottakaa puhelimenne käteenne, kamera auki, siirrätte sen tuohon QR-koodiin, mikä tuossa on, tuossa meidän slaidilla. Ja sen jälkeen te voitte suoraan teidän omasta puhelimesta selata tätä Heikin materiaalia. Tai ette itse asiassa voi edes selata, vaan te voitte katsoa Heikin esittävää materiaalia. Ja nyt kun mä tätä vaihan sivua, niin se vaihtuu näytönjaossa sekä täällä kännykässä. Eli tällainen se toimii myöskin puhelimella. Tämä voisi olla myöskin ihan normaali, vaikka Heikin lähettämä tarjous asiakkaalle. Asiakas voi selata sen puhelimella läpi. Ei tarvitse välttämättä ottaa sitä läppäriä mukaan mökkiviikonlopulle, koska kaikki materiaali toimii joka ikisellä laitteella. Just näin. Tuon lisäksi noiden myyntimatskujen lisäksi niin meidän asiakkaat käyttää Seerattia tosi moneen eri tarkoitukseen. Siellä on vaikka markkinoinnin jotain oppaita tai jotain sisäisiä dokumentteja. Meillä esimerkiksi viikkopalaverimateriaalit tehdään Seerattia. Se on aina yksi pystysarake yhdelle viikolle, niin on helppo aina nähdä, että mitä on edellisellä viikolla juteltu ja mitä tällä viikolla. Mä tykkään tiivistää oikeastaan nämä mun asiat kahteen hyötyyn Seeratista, että mitä tämä tuottaa yrityksille. Ensimmäinen on keskitetyn materiaalin hallinnan tuoma ajansäästö. Ja toinen on myyntitulosten kasvaminen, joka tulee sujuvampien myyntitapaamisten kautta. Ja mä päätän tämän mun tiivistyksen kahteen esimerkkiin näistä. Keskitetty materiaalihallinta, niin meillä on semmoinen ominaisuus kuin smart slide, joka tarkoittaa sitä, että sama slaidi voi olla yhtä aikaa käytössä monessa eri esityksessä. Jos sä muokkaat sitä slaidia, niin se päivittyy siihen sun esitykseen, mutta myös kaikkiin niihin muihin esityksiin, joissa se sama slaidi on ollut käytössä. Eli vaikka joku referenssisivu, niin meillä itsellä se on 1010 esityksessä tällä hetkellä käytössä. Jos sitä muokkaa, niin se päivittyy niihin kaikkiin. Myös niihin, jotka on sitä linkillä lähetetty vuosi sitten asiakkaalle, päivittyy myös sinne. Toinen esimerkki, miten Seerat tekee myynnistä, tai miten kasvatetaan myyntituloksia tekemällä tapaamista sujuvampia, niin siinä oleellisessa osassa
on Seiratin matriisimainen sivurakenne, ja siinä erityisesti tämä meidän esittäjänäkymä. Eli meillä ne slaidit ei ole perinteisessä pötkössä, vaan meillä on tuo matriisi, jolloin voidaan eri aihealueita ja niihin liittyviä slaideja kerätä noihin pystysarakkeisiin. Ja tapaamisen aikana, mäkin katson täällä tällä hetkellä toisessa ruudussa tämmöistä esittäjänäkymää, mä näen kaikki slaidit kerrallaan ja mä voin tätä lennosta valita, että minkä mä nyt teille näytän. Ja tässä ajatus on just se, että päästään pois siitä kalvosulkeismallista, missä vedetään joku tietty slaidiesitys, sen jälkeen pistetään se esitys kiinni ja sanotaan, että no niin, aletaanpa keskustelemaan. Tässä mallissa voidaan käydä koko ajan aitoa keskustelua ja valita vaan sellaisia slaideja, joita tämän asiakkaan kanssa tarvitaan ja jotka tukee sitä keskustelua. Eikä myöskään tarvitse tietää etukäteen, että mistä se asiakas voisi olla kiinnostunut. Jep. Ja tämä säästää ihan jäätävästi aikaa sen materiaalin räätälöinnistä. Ja meillä ennustustyötä. Joo. Meillä on asiakkaita, jotka sanoo, että hei, että he käyttää niin kuin siis kymmeniä minuutteja ennen jokaista tapaamista siihen, että he räätälöivät siihen tapaamiseen valmiit jotkut PowerPoint-materiaalit. Ja Seiratin käyttöönoton jälkeen, niin oho, ei tarvitse räätälöidä mitään. Yksi esitys sopii kaikkiin tilanteisiin. Mutta asiakkaan kokemus on se, että olipas hyvin valmistautunut myyjä, kun mitä tahansa kysyin, niin suoraan siihen vastattiin. Ja päivätasolla, jos sä pidät vaikka 3 paltsua ja jokaiseen käytät 20 minsaa valmisteluaikaa, niin se on jo tunti päivässä, mitä sä sitten käytät siihen käytännössä, minkä voi sitten kokonaan unohtaa sen jälkeen, kun Seiratti alkaa käyttämään. Nyt tein tässä nolon tunnustuksen, että itse on viime aikoina, tämä ei ole nolo, että mä oon tehnyt aika paljon töitä kotoa, koska mä oon laiskistunut tuon sään edessä, mutta niin on myöskin tehnyt sitä, että sitten on herännyt vähän myöhemmin kuin normaalisti, ja siinä ei tule sitä sellaista hetkellistä valmistautumista työntekoon, kun sä lähet sinne töihin. Mä saatan suoraan sängystä nousta palaveri, ja mun mielestä se on ihan fine, mutta tää on myöskin mahdollista sen takia, että joka ikisen palaveri, minkä mä pidän niissä yhtä samaa semmoista jäätävän kokoista Emman masterdeckia, missä mulla on ehkä 200 slaidia. Mä en tiedä, mitä se asiakas tulee multa kysymään, mutta sitten kun se kysyy sen kysymyksen, niin mä oon valmistautunut, vaikka mä en periaatteessa ollut valmistautunut. Ihan vaan sen avulla, että mulla on hirveästi slaideja siellä mun esityksessä. Mä en ikinä tule näyttää niitä kaikkia slaideja yhdessä esityksessä, koska no, kellään ei ole aikaa kuunnella mua 200 slaidin verran, plus ketään ei tule kiinnostamaan ne slaidit. Mutta toi on ihan niin kuin rehellinen helpotus meille, että tykkää tehdä välillä kotoa töitä, että miten se niin kuin käytännössä näkyy myöskin arjessa se valmistelun puuttumisen helppous käytännössä. Kyllä. Ja ehkä semmoinen niin kuin loppukaneetti vielä on se, että Seirat, niin sä voit myös sitten kytkeä osaksi monia myynnin ja markkinoinnin järjestelmiä. Esimerkkinä kytkeä se CRM ja saadaan niin kuin tietyt jutut kulkeen suoraan tapaamisista sinne CRM, vaikka muistiinpanot tapaamisesta ja se logi siitä, että mitä slaideja on esitetty tapaamisessa, niin se saadaan vietyä CRM. Voidaan tehdä automaattisesti tarjouksia, jossa niin kuin CRM:stä haetaan slaideille asiakkaan tietyt tiedot ja tämmöisiä juttuja. Tai saadaan markkinoinnin automaatio kytkettyä CRM ja saadaan niin kuin Facebook-mainoksia paukkumaan niille, ketkä teidän CRM-esityksiä availee. Näin. Siinä kai Seiratti vähän niin kuin pähkinänkuoressa. Se oli ihan hyvä myyntiräppi. Ostaisitko? Mahdollisesti. Mulla voi olla ehkä pari lisäkysymystä tässä ennen kuin lähden ostohousuja laittamaan jalkaan, mutta jos teillä on nyt niitä lisäkysymyksiä, niin kirjoittakaa tuolle chattiin. Mä rupean kyselemään Heikiltä näitä ennakkokysymyksiä. Sen verran voin kertoa, että mä oon kysynyt nämä Heikiltä etukäteen, eli me tiedetään, ollaan osattu valmistautua vastaamaan näihin. Mutta jos haluatte nähdä, että me mennään vähän pinteeseen, niin kysykää meiltä nyt chatissa kysymyksiä. Niihin me ei olla voitu valmistautua mitenkään. Kyllä. Mitä vaikeampi kysymys, sen parempi. Juuri näin. Keskustelua aikaa. Juuri näin. Mä aloitan ennakkokysymysten läpikäynnin. Ihan ensimmäisenä kysymyksenä tuli, että mitä fontteja Seidattiin saa? Seidattiin saa käytännössä kaikki fontit, mitkä toimii internetissä, eli käytännössä kaikki fontit. Yksinkertaisesti näin. Seidattiin asetuksista löytyy valmiina suurin osa Google-fonteista. Niistä voi minkä tahansa sinne lisätä jälkikäteen myöskin. Sitten sen lisäksi kaikki muut, vaikka Adobe-fontit tai web-fontit, mitkä teillä on nettisivuilla, ne vaan asennetaan sinne ja sitten ne toimii joka ikisellä ihmisellä, myös teidän asiakkailla. En tiedä, onko täällä niin paljon ihmisiä, jotka on markkinoinnissa töissä, mutta te varmaan olette tuskaillut sen kanssa, että välillä
joutuu sitten asennuttaa joka ikiselle työntekijälle tietyt fontit sille PowerPointiin ja omaan tietokoneeseen, että niitä voi käyttää. Mutta Seiratissa, kun kaikki on pilvessä ja kaikki on asennettu jo tavallaan niin kuin sinne tiimin asetuksiin, niin ne toimii riippumatta siitä, että minkälainen tietokone sillä vastaanottajalla tai esityksen tekijällä on. Just näin. Ja jos sitä fonttia ei sieltä valikossa tosiaan löydy, niin meille vaan viestiä, niin me lisätään se tuolta niin kuin meidän asetuksista, niin minä. Emma painaa nappia ja fontti ilmestyy sinne teidän valikkoon. Kyllä, mä tein viime viikolla ennätyksen alle miinsa, olisiko ollut 36 sekkaa, mulla meni lisätä yksi fontti, että nopeasti toimii. Satuin kyllä olemaan just silloin, että se ehkä auttoi siinä. Olit valmiiksi paikalla. Kyllä. Seuraava kysymys. Teidän nettisivuilla lukee, että Seiratin avulla sinun ei tarvitse huolehtia, että materiaalisi joutuisivat väärin käsiin. Voit jakaa luottamukselliset esityksesi turvallisesti vain valitsemillisen ihmisille Seiratin turvalliseen jakoon tarkoitetun Direct Sharein avulla. Ja kysymys kuuluu, miten tämä käytännössä onnistuu? Eli asiakas kysyy, miten turvallinen jakaminen Direct Share-ominaisuudella onnistuu? Sä voisit sen mun puolesta vaikka näyttää ihan niin kuin... Joo, näytetään ihan täältä Mennään tänne. Mennään tänne Seirattiin sisälle. Ja Seiratissahan siis pari tapaa jakaa materiaaleja. Voidaan, otan esimerkiksi tämmöinen yleinen teaseri-materiaali, niin voidaan luoda täältä ihan vaan jakolinkki, joka me lähetetään asiakkaalle. Kopioidaan ja lähetetään. Ja tämä on niin sanottu tavallinen linkki, sen voi avata kuka tahansa ja sen voi lähettää eteenpäin ja sen voi avata edelleen kuka tahansa. Ja tässä kysymyksessä kysytään siitä Direct Share-ominaisuudesta, jolla voidaan rajata sitä, kuka sen linkin voi avata. Eli täällä jakoasetuksessa on tämmöinen Direct Share-nappula ja täältä valitaan, että Share with User. Ja tähän sä voisit laittaa nyt sun asiakkaan sähköpostiosoitteen. Ja kirjoitat siihen sen mailiosoitteen ja painat send email and share, jolloin asiakkaan sähköpostiin tulee kutsu, että sinulle on jaettu Seirat-esitys. Jotta voit lukea sen, niin sun pitää luoda tällainen kevyt käyttäjätunnus. Eli hän joutuu luomaan itselleen salasanan Seirattiin ja kirjautumaan sähköpostilla ja salasanalla, jotta hän näkee sen esityksen, jonka sä oot hänelle jakanut. Ja vaikka hän jakaisi sitä esityslinkkiä eteenpäin, niin sitä ei voi avata ilman kirjautumista, eli muuten ei pääse siihen käsiksi. Ja jos vaikka yrität sitten omalla sähköpostilla kirjautua Seirattiin ja sitä kautta avata, niin ei onnistu, jos ei sitä kyseistä esitystä on just nimenomaan sille sun sähköpostille jaettu. Just näin. Eli lähetetään asiakkaalle sähköpostiin suoraan täältä Seiratista. Tuon normilinkinhän sä voit kopioida ja lähettää vaikka niin kuin WhatsAppissa tai muualla, mutta täällä se lähtee, se pyyntö lähtee suoraan asiakkaan mailiin. Kyllä. Hyvä. Se Direct Shareista. Sitten kysymys. Joissakin tapahtumassa te sanoitte, että esityksen voisi jakaa kaikille puhelimeen, kun ei kaikki näe tapahtumissa isoa näyttöä. Miten se onnistuu? No se käytännössähän on siis toi sama juttu, mikä me tehtiin äsken, mutta niin jos haluat Heikki vielä näyttää, että miten se niin kuin oikeasti onnistuu, että miten se, mä en tiedä, tiedätkö sä, mutta QR-koodin saa nykyään luotua Chromesta suoraan, kun sä painat valikkoa auki. Pitääkö mun demota tää nyt? En tiennyt. Loistavaa. Mutta katsotaan. Miten se tapahtuu? No mä näytän nyt teille, eli miten se onnistuu, että miten sä teet tuommoiseen esitykseen linkin, mikä toimii QR-koodista. Eli kun olet isossa tapahtumassa, siellä on yksi iso näyttö, kaikki ei näe sitä näyttöä. Se olisi varmaan tosi hienoa, jos kaikki pystyisi sille omalle läppärille tai puhelimelle avaamaan sen sun esittämän esityksen ja katsoa sitä siitä. Ihan niin kuin me äsken tehtiin tuon webinaarin. Juuri näin. Ja nyt vaihdetaan Heikki paikkaa, niin mä näytän. Eli nyt leikitään, että tämä on nyt se meidän esitys, mitä me esitetään siellä tapahtumassa. Ihan ekana mä menen tänne Share Presentation, ja sitten kun mulla on täällä nyt tämmöinen linkki. Tämä voi olla vanha tai sitten mä voin tänne luoda uuden. Niin ihan ekana asetan sen tämmöiseen live team-modeen. Mitä tämä tekee?
Se tarkoittaa sitä, että ihan sama kuka sen esityksen avaa, niin heidän on pakko katsoa just sitä slaidia, minkä sä päätät näyttää. Eli tällöin se vastaanottaja ei pääse scrollailemaan siellä esityksen sisällä, vaan jos sä näytät, että seinät on pilvipohjainen myyntiesitysalusta, niin sitten kaikki muutkin katsoo, että seinät on pilvipohjainen myyntiesitysalusta. Niille on vaihtoehtoja vaihtaa sitä slaidia. Ja nyt sitten avataan tämä kyseinen linkki tuosta. Ja nyt sitten se, mitä Heikkikään ei vissiin tiennyt, eli nyt mä painan tästä niin kuin Macissa käytännössä kahdella sormella, Windowsissa ehkä oikea näppäin, hiiressä oikea näppäin. Tämä ei näy nyt, kun me jaetaan pelkkää välilehteä, niin tämä no niin, ei näy. Voitko Heikki jakaa yhtä ikkunaa hetken? Voin. Meidän pitää ottaa hetkeksi aikaa tämä pois päältä. Kyllä. Ja haetaan tuolta Google Meetistä pikkusen erilainen jako päälle. Ikkuna. Noin. Ja valitaan toi. Katsotaan, näkyykö se nyt tälle. Kokeillaan. No niin, loistavaa. Elikkä, näkyykö vieläkään? No sehän ei nyt sitten näy. Jaetaan koko näyttö. Tämä on mä sain itse aiheutettua itteni pinteeseen tässä. En edes tarvinnut auttaa siinä. Toistaiseksi en kyllä välttämättä olevani vielä ihan pinteessä, mutta näytetään. No niin, hyvä. Kiitoksia. Eli nyt mä olin tosiaan avannut tämän kyseisen esityksen linkin, minkä mä loin siinä live team modessa. Ja nyt kun painan tuosta noin ikään kuin asetukset, mä en tiedä miksi tätä kutsutaan tätä ikkunaa, mutta hiiren oikean näppäin käytännössä, niin tuosta kun painan, Chromella tämä ainakin onnistuu, eli luo QR-koodi tälle sivulle. Ja nyt mulla on QR-koodi. Mä otan tästä QR-koodista nyt screenshotin. Tänhän voisi tehdä myöskin niin, että sä tallennat tämän QR-koodin sun tietokoneelle, mutta itse koen, että on helpompi ottaa screenshotti kuin se, että sä jaat sitä, eikä voi ensin lataat sen sun koneelle ja sitten sieltä lisäät. No niin, nyt meillä on se kyseinen QR-koodi leikepöydällä. Mä menen tänne esitykseen. Muokkaan tätä etusivua, ensiksi teen siitä normaalin slaidin ja sitten lisään sen QR-koodin yksinkertaisesti tähän slaidille. Eli nyt mä lisään sen ensiksi kuvapankkiin, jotta sitä voi muutkin käyttää ja jotta me kaikki pystytään keskitytysti hallitsemaan näitä materiaaleja, mitkä seinätestä löytyy. Klikkaan upload-nappulaa ja lisään sen tonne slaidille. Nyt tämä jää tähän heti ensimmäiselle kohdalle. Mä siirräsin vielä tuonne QR-kodeskansion kerta, semmoinen sieltä löytyy. Näin. Ja nyt sitten, kun tämän vähän pienennän ja pistän sen ton tielle vaikka noin, ja painan tallennan nappulaa, niin nyt tänne kyseiseen esitykseen ilmestyy tämä QR-koodi. Ja nyt jos sen lukee, voitte vaikka testata itsekin, jos haluatte katsoa, että kuinka toimiva tämä systeemi oli. Niin jos nyt luette tuon puhelimella tuon QR-koodin ja mä vaihdan täällä slaidia, niin se vaihtuu myöskin siellä teidän puhelimessa. Eli mitä tuossa meni? Minuutti. On tosi helppoa. Jos et käytä Chromea, jos ei sulla ole tarpeeksi päivitetty sellainen, että sulla ei lue täällä tätä luo QR-koodi tälle sivulle nappulaa, niin QR-koodin tämmöisiä tekemistyökaluja löytyy ilmaisia niin kuin mielinmääriä. Eli Googleen kun kirjoittaa QR Code Maker, niin ensimmäiset 10 on varmasti ihan ok työkaluja siihen. Eikki on tainnut käyttää sellaista aikaisemmin. Semmoisia mä oon käyttänyt. Mutta nyt voit vaihtaa. Tästä on tehty taas asteen helpompaa. Kätevää. On se helppoa ja on se hienoa nykypäivänä. Nyt kyllä. Mä vaihan takaisin ton jakamisen yhteen välilehteen, jotta jos tulee tämmöisiä ilmoituksia, niin ei sitten kaikki häirittää sitä teidän. Kyllä. Mä luen täällä samalla seuraavaa ja itse asiassa viimeistä kysymystä, mikä meille etukäteen tuli. Elikkä mikä on suurin hyöty B2B-myyjälle seinätestä? Suurin hyöty B2B-myyjälle? Varmaan omat sanotaan. Sä sanot ensin esittämällä. Okei. Mä sanoin, että vaikuttavampi esittäminen tapaamisissa. Eli se myyntitapaamisten vaikuttavuus ja se, että miten siellä esitetään, niin se menee ihan niin kuin next levelille. Mä en itse ole täysinpäiväisesti B2B-myyjä. Mä oon ollut B2B-myyjä. Ja mun nykyinen rooli on myöskin myynnillinen, eli voin vastata myöskin, että mikä isoin hyöty on B2B-myyjälle, niin kuin se olisi mulle, ja se on ajansäästö. Yksinkertaisesti minä käytän niin paljon vähemmän aikaa kaikkeen valmisteluun, kaikkeen materiaaliluontiin nykyään, kun käytän seidattia, versus se, että vanhoissa työpaikoissa, missä en ole käyttänyt seidattia, niin kauanko mulla meni silloin näihin kaikkiin asioihin. Kyllä.
mä en ole käyttänyt tai mä en ole tehnyt myyntiä niin kuin B2B-myyntiä muissa yrityksissä, niin mulla ei ole kokemusta siitä, että kuinka iso tuska se on, kun räätälöidään jotain PowerPointia ennen palaveria. Mutta ilmeisesti se on aika iso tuska. Kyllä. Mä luulen, että sen takia meillä on 300 asiakasta, että se on jonkinnäköinen tuska. Uskaltaisin jopa näin melkein veikata. Hyvä. Oliko ne kaikki ennakkokysymykset? Kaikki ennakkokysymykset oli kuule siinä. Nyt hyvä yleisö, jos te haluatte, niin kysykää. Ja toivottaisi mielellään, että kysytte. Hyvä. Ainolta tuli vähän pidempi kysymys. Mä luen tän täältä. Moi. Seidatin biojen taustalla on ruudukko, joka helpottaa elementtien kohdistamista. Kuitenkin, jos haluaa luoda elementtejä, joita ei voi täysin kohdistaa tätä ruudukkoa avuksi käyttäen, niin onko teillä vinkkiä, kuinka saada nämä elementit keskenään? Esimerkiksi, jos luo 5 boksia taustakuvan päälle tekstien pohjaksi, niin kuinka saada nämä sijoitettua niin, että boksien väliin jää täysin samat marginaalit keskenään? 2 tapaa, mitä mä itse tässä kohtaa toimisin. Mä voin täältä meidän demotilista näyttää, kunhan Heikki vaan tekee täällä vaihdoksia. Jaa, tämä. Noniin, no. Hyvä, kiitoksia. Eli tota niin, voi olla, että jompikumpi näistä aiheista on jo, tai tavoista on sulle jo tuttu, mutta tota, nyt kun mä luon tänne täysin uuden tyhjän slaidin, ja tässä nyt näkyy tämä ruudukko, mä toivon, että se näytönjaossa näkyy. Joo. Se voi olla vähän plurinen siinä, mutta kuitenkin tässä on tämä ruudukko. Ja jos nyt tehdään tänne vaikka tämmöisiä pieniä neliöitä tolleen, että miten nämä nyt saadaan sitten kohdistettua toisiinsa, ja sanotaan, että nämä nyt ei osu just tähän ruudukkoon. No, ensinnäkin ruudukon välejä voi vaihtaa. Nyt se on paljon isompi, nyt se on vielä isompi, nyt se on vielä isompi. Eli tälleen pystyy täältä properties-kohdasta oikeasta reunasta pystyy vaihtamaan ruudukon kokoa, mutta yksi, miten mä teen sen, niin mä laitan aina tämän snap to elements. Eli käytännössä silloin, jos mä nyt päätän, että tämä on tuossa kohtaa, ja mä haluaisin, että nämä muut elementit snappäytyisi tähän mukaan, no mä oon katsonut, että toi on hyvä välikkö, niin nyt kun mä alan siirtelemään näitä, niin mulla tulee nämä ohjenuorat tähän, eli tuolla näkyy nämä pinkit viivat, ja ne helpottaa hahmottamaan sitä, että onko ne tarpeeksi lähellä toisiaan. Valitettavasti meillä ei semmoista, mä en muista mikä sen, joku ominaisuus on, mikä käytännössä tekee tämän automaattisesti PowerPointissa. Sitä meillä ei ainakaan toistaiseksi vielä ole, mutta nämä toivon mukaan ainakin auttaa pääsemään niin kuin siihen suuntaan jo, että, mitä, että miten ne saadaan niin kuin samankokoisilla väleillä toisistansa. Mä en tiennyt, että ruudukon kokoa voi vaihtaa. No mä en käytä sitä ruudukkoa, kun mä oon vähän enemmän semmoinen, että no sinne päin ja kyllä isolla pensselillä maalaan, niin mulla se ruudukko on otettu kokonaan pois, mutta nyt Heikkikin tietää, sen tosiaan saa niin pieneksi tai isoksi kuin haluat. Kyllä, ja silloin ne helpommin osuu siihen ruudukkoon, kun sä haet sen, kun se ruudukko, mitä tarvit sillä. Juuri näin. Hyvä. Onko tuo Crit Spacein arvot pikselikokoja? No nyt pistit pinteeseen. Erinomainen kysymys. Vastaan suoraan, että en tiedä vastausta. En osaa tässä vastaukseksi sulle muuttua. Mä voin aina tarkistaa tämän joltain, joka tietää varmaan vastauksen, ja palata sulle sitten vielä tämän webinaarin jälkeen. Mä kyllä laitan saman tien Slackiin kyselyn, niin jos joku osaa siihen yhtäkkiä vastata mulle, niin ja saadaan vastaus vielä nopeammin. Voisi olla aika loogista. Voisi kuvitella. Mutta varmistetaan vielä noilta teknisiltä mestareilta. Hyviä kysymyksiä. Pistäkää lisää. Ja saa tosiaan myös rohkeasti myös avata mikrofonin ja kysestä suoraan siitä, jos ei jaksa kirjoittaa. Mielellään näytetään sitä suoraan tältä Seiratista, että miten hommat tapahtuu. Hyvä. Jos ei tässä nyt niin kuin yhtäkkiä kysymystä joku keksi, niin mä voisin Heikki kysyä sulta. Kysy pois. Mikä on semmoinen niin kuin ominaisuus, että kun sä myyntipaltussa emoat seidattia, näytät, että hei, tää on tämmönen ja tämmönen tämmönen, niin mikä on semmoinen, mikä aina herättää se wow-fiiliksen? Mikä on niin kuin se, mistä sä kaikista useiten saat? Ja nyt nimenomaan, jos sä näytät, koska nyt me ollaan live-demossa, niin mehän demotaan suoraan tuolta alustalta. Joo. No, semmoinen ominaisuus, no mä saatan monesti myös näyttää siis palaverissa jossain kohtaa näytönjaon kauttakin seirattien. Yksi, mikä on aika makea juttu, on se, että me pystytään
keskitetysti muokkaamaan pontteja, kuvia, sisältöjä. Ja voidaan ottaa esimerkiksi vaikka tuo fonttien muokkaaminen. Nyt katsotaan vaikka täältä Meeting Minutes Template. Niin nyt jos me tästä kovasti painetaan mieleen, että täällä on punainen fontti täällä kohtaa. Ja valikossa se on title 50 ja punainen. Niin nyt otetaan semmoinen hypoteettinen ajatus, että tässä esimerkki organisaatiossa brändi ilme muuttuu niin, että siellä jatkossa ei käytetäkään punaista fonttia, vaan jotain muuta, niin me voidaan täällä valikossa vaan tätä kyseistä fonttia käydä muokkaamassa. Ja nämä on ostanut hirveän kalliin brändiuudistuksen markkinointitoimistolta, joka on päättänyt, että käytetään tällaista kirkkaan vihreätä fonttia jatkossa. Se on varma, että sä haluaisit valita tuon väri. Ja se lisättiin tänne valikkoon, vaihdettiin väriä. Mennään takaisin tänne äsken katsottuun esitykseen. Niin fontti on päivittynyt suoraan tänne slideille. Eli tuolla tavalla voidaan keskittysti kaikki materiaalit päivittää uuteen ilmeeseen, jos tulee esimerkiksi brändiuudistus. Samalla tavalla on valokuvia hirveän helppo päivittää. Eli kuvapankissa, mikä näitä servistä löytyy, niin siellä voidaan yhdistää kuvia. Ja jos mä nyt vaikka tästä replace-toiminnolla korvaisin tällä kuvalla tämän toisen kuvan, niin kaikki paikat, missä tämä kuva on ollut käytössä, niin niihin vaihtuisi tämä kuva. Eli jos haluatte vaikka joka ikinen vuoden aika vaihtaa teidän taustakuvat syksystä talveen, talvesta kevääseen ja kevästä kesään, niin sekin onnistuu. Toki toi tietenkään on varmaan se kaikista käytetyin niin kuin, tai se käytetty tarkoitus sille, että vuoden aikojen mukaan vaihdettaisiin taustakuvia, mutta se onnistuu. Mutta kaikista useiten käytetään silloin, kun vaihdetaan esimerkiksi vaikka logoja. Se on aika usein semmoinen, mikä tiettyjen aikavälien jälkeen muuttuu, esimerkiksi asiakkaiden logot Revesivuilla tai vastaavat. Ja ne on tärkeitä, että ne muuttuisi joka paikkaa yhdestä paikasta. Niin silloin tuo merketoiminto tai replace-toiminto on todella hyödyllinen. Kyllä. Tai vaikka tässä on tämmöinen mun yhteystietoslaidi. Tämä on käytössä myös sadoissa eri esityksissä tämä slaidi. Niin meillä otettiin uudet henkilöstökuvat. Ja mä kuvapankissa sen vanhan kuvan korvasin tällä uudella kuvalla. Niin kaikki slaidit päivitty, missä mun henkilöstökuva oli päivitty saman tien tähän uuteen versioon. Mä en tehnyt oli samaa, kun mä tykkään sitä mun vanhasta kuvasta huomattavasti enemmän kuin siitä uudesta. Mutta mäkin olisin voinut tehdä se. Aino, sain vastauksen saman tien nopeasti Joonalta Slackissa, eli on pikseleissä, samoin sen sisältöalueen koko on mitattu pikseleissä ja grid spacing myös pikseleissä. Tiedämme nyt kaikki taas vähän enemmän. Kätevää. Onko sulla hyviä kysymyksiä lisää vai olisiko jollain linjoilla olijoista hyviä kyssäreitä? Jos se te uskalla. Johonkin esimerkiksi voi olla se kysymys, voi olla myös vaan, että voitko kertoa enemmän jostain tietystä ominaisuudesta, ettei tarvii muotoilla mitenkään kovin pitkälle pohdittua kysymystä. Jos on joku seertin ominaisuus, joka on mietityttänyt, niin... Jos mä äsken itse kysyin, että mikä on niin kun se, mistä asiakkaat tai prospektit innostuu eniten, niin mistä sä itse innostuit eniten? Vastataan ensin Ainolle. Masterslidet. Olen työstänyt esitystä, joka on vielä muulle tiimille piilotettuna. Kun esitys on valmis, on tarkoitus muuttaa slaidit masterslideiksi ja jakaa esitys. Jos duplikoin tämän esityksen sen jälkeen, kun masterslidet on luotu, tuleeko uudet masterslidet vai onko niitä edelleenkin vain yksi kappale? Ja molemmissa esityksissä on sama masterslide. Masterslidella oletan, että tarkoitat smartslideja. Ei ole väliä, miksi niitä kutsuu, mutta kunhan ettei aiheuta hämmennystä muille. Eli silloin, kun luodaan niitä uusia smartslideja, ja on tarkoitus päivittää ne vasta niin kuin jälkikäteen näille niin kuin kaikki muille. Tai jakaa jälkikäteen muiden käyttöön. Niin, jakaa muiden käyttöön jälkikäteen. Niin suosittelen, että nimeät ne esimerkiksi sillä, että jos sulla on cover page, se teidän vanha, ja sitten nimeät vaikka cover page 2 tai cover page new brand tai mitä ikinä. Kyllähän sä tunnistat sen silmälläkin, mutta ihan vaan, että se on helppo myöskin sitten sitä tekstistä tunnistaa. Ja sitten kun ne on valmiita, ne uudet smart slidet,
niin sen jälkeen voit merkitä ne tuolla SmartSide-pankissa toisiinsa. Elikkä silloin mä tarkennan vielä, jotta ollaan niin kuin samalla aaltopituudella. siis sellaisessa tilanteessa, jossa sä teet täysin uusia slaideja, eli sulla ei ole vanhaa slaideja samasta aiheesta olemassa, niin silloin just niin kuin sä äsken kysyit, niin kun sä kopioit esityksen, niin se slaidi pysyy smart slaidina ja se on vain yksi smart slaidi. Mutta semmoisessa tilanteessa, mihin Emma nyt on vastaamassa, on tämä tilanne, että sulla on vaikka referenssislaidi ollut ennestään ja sä oot tehnyt uuden version referenssislaidista, niin silloin sä voit sen vanhan korvata uudella mergeämälle tuolla slaidipankissa. Kyllä. Mä voin ottaa vastasi väärän, kun mä luen täällä nyt uudestaan. Joo. Eli jos niinku pureudutaan vielä tuohon niinku kysymyksen tapaan, niin jos ajatellaan, että sä oot tehnyt uuden esityksen, jossa sä teet näitä uusia slaideja ja teet siitä smart slidein tähän tapaan, niin nyt jos me tämä esitys kopioidaan, niin tämä slaidi on edelleen smart slide, ja jos sitä täällä editoidaan, niin tämä kertoo, että hei, tämä on nyt kahdessa esityksessä käytössä tämä slide. Heikki ymmärsi oikein, mitä väärin. Saiko myös asiakas kiinni vastauksesta? Eli vastaus oli, että kyllä. Hyvä. Lyhyestä virsi kaunis. Joo, ei nyt ollut hirveän lyhyt tämä meidän selitys ainakaan, mutta kyllä, hyvä. Joo. Se kävi selväksi. Mutta jos vielä siihen, mitä Emma oli näyttämässä, että jos haluaa, että jos sulla on siis tehty, sä oot tehnyt uusia versioita joistain slideista, joita teillä ennestään ollut käytössä, niin täällä Smart Slide-pankissa ne voidaan tosiaan yhdistää. Et nyt jos me ollaan tehty vaikka jostain jos me ollaan tehty jostain niin kuin slideista uusi versio, niin me voidaan Smart Slide-pankissa merkitä näitä replace-toiminnolla. Eli samalla tavalla kuin kuvapankissa, niin smart slideja pystyy toisiinsa yhdistämään, milloin ne päivittyy joka ikiseen paikkaan siksi yhdeksi slaidiksi. Tälleen pystyy myös kestämään, että jos vahingossa tulee duplikaatteja, mikä on ihan normaalia, niin duplikaatteja ei tarvitse tai eikä saiskaan ikinä poistaa, vaan nimenomaan ideana on se, että sitten ne vaan merkitään yhteen, niin sitten ne pysyy edelleen hallinnassa joka paikassa. Tämä oli hyvä kysymys. Ei toistaiseksi ainakaan vielä mitään muuta. Mä olin ennen Aino Kyssäriä aloittamassa kysymään sulta, että jos mä äsken kysyin, että mitkä on niinku prospekteille niitä semmoisia vau-fiiliksiä, mitä niinku tulee, niin mitkä on niitä sun omia vau-fiiliksiä? Et kun sä, niin kun, no sä nyt oot varmaan aika patoutunut Seinätin käyttäjä, tässä nyt on 3,5 vuotta oltu täällä töissä, niin sä ei varmaan ehkä tule niitä jatkuvia vau-fiiliksiä. Mulla tulee mieleen yksi. Mä siis muistan, me pidettiin joskus semmoinen niin kuin myyntitiimin kesken semmoinen, että joku myi toiselle ja muut seurasi linjoilla. Eli vähän seurattiin, että miten myyntiä tehdään, miten muut tekee myyntiä. Niin siinä mulla on semmoinen niin kuin vau-fiilis, minkä mä tiesin, että toimii näin, mutta mistä mä niin kuin innostuin itse uudestaan, oli se, että Seidatti-slaidille voidaan upottaa vaikka verkkosivu. Ja se, että miten siististi se toimii, niin se oli se, mistä mä innostuin. Ja nyt esimerkkinä, mäpä näytän, tai kun äsken te otitte vaikka sillä QR-koodilla sinne kännykkään sen esityksen, niin se oli mulla itsellä kanssa semmoinen tilanne, että siinä esimerkki palaverissa, jota me oltiin vetämässä, niin lähetettiin se linkki kännykkään, tai otettiin QR-koodi. Selkeän näytettiin sellaista slaidia, johon oli upotettu verkkosivu. Ja jotenkin kun mä sitten siinä aloin selaamaan, niin tietysti, että wow, että tämä on niin erilainen kuin mitä noissa niin kuin normaaleissa systeemeissä, jossain PowerPointissa tai muissa on. Ja se oli semmoinen niin kuin wow-fiilis itselle, mikä tuli. Mäpä demonstroin tässä. Just toi, että voitko ystävällisesti nyt näyttää meille kaikille muillekin, että miten se verkkosivu sinne slaidille laitetaan, että muutkin voi tätä ominaisuutta hyödyntää. Jos me tässä nyt muokataan slaidia normaalisti, niin meillä on täällä tämmöinen kuin Add iframe-nappula. Ja siihen voidaan yksinkertaisesti heittää verkko-osoite. Niin siihen nyt ilmestyi verkkosivu ja se voidaan laittaa sen kokoiseksi tähän, kun halutaan. Ja jälkeen kun esitystä esitetään, niin slaidia voidaan tässä selata, tai verkkosivua voidaan selata tässä aivan niin kuin
normaaliin tyyliin. Mä itse hyödynnän tota joka ikisessä esityksessä, minkä mä lähetän ulospäin siten, että mulla on mun varauskalenteri upotettuna sinne, eli jos haluaa mun kanssa varata paltsun, niin suoraan painaa siinä slaidilla sitä mun varauskalenteria, niin se toimii samalla tavalla kuin mä olisin lähettänyt sen varauskalenterin vaikka sähköpostissa linkillä tai vastaavaa. Sitten se on tavallaan helppo siitä niin kuin heti suoraan painaa, kun ollaan sen asian äärellä ikään kuin. Heikillä taitaa olla ihan sama joo. Systeemi käytössä. Mulla on niin kuin jossain just tarjouksissa on vaikka monesti upotettu varauskalenteri, niin tosi monesti asiakkaat ottaa niin kuin jatkokeskustelun suoraan sieltä tota, tarjouksen viimeiseltä slaidilta. Kyllä. Nyt jos mä kysyn Heikki sulta kysymyksen, mitä multa kysytään niin kuin erityisesti uudet Seidotin käyttäjät, kaikesta eniten esimerkiksi chatissa saadaan kysyä. Okay. Miten lisätään hyperlinkki? Miten lisätään hyperlinkki? Oi, ihana kysymys. Tähän minä osaan vastata. No niin, mennään tänne taas muokkaamaan slaidia. Ajatellaan, että meillä on tässä nyt tuota kauniisti kirjoitettu tekstiä tällä tavalla. Me halutaan tehdä tästä hyperlinkki. Niin toisin kuin nyt luontevasti muihin järjestelmiin tottuneena ajateltaisiin, että linkki luotaisi nyt tästä jotenkin, niin Seidotissa meillä on täällä erikseen tämmöinen hotspot, slide hotspots-nappula, ja siitä pitää klikata, ja sitten voidaan valita vaikka area, miten tuo lausta? Area hotspot tool. Niin voidaan valita se tietty tekstin pätkä, mihin me halutaan se linkki laittaa. Siitä voidaan valita, että external link, ja sitten laitetaan tähän se osoite, johon siitä nyt halutaan mennä, esimerkiksi seidot.com. Nyt tätä klikkaamalla pääsee Seidotin verkkosivulle. Näin. Ja noitahan voi ja sillai... Monesti jos... mä teen tästä vaikka semmoisen, että napaan tähän sen seidot.comin. Ja saatan tehdä tästä alleviivatun ja vielä kursiivilla olevan, jotta ihmiset hoksaa, esityksen katsojat hoksaa, että tässä on linkki kyseessä. Tosiaan se itse linkki pitää tehdä tämän Slide Hotspots-työkalun kautta. Ja aika usein siis mietitään, että nimenomaan pitää olla tuon näköinen hyperlinkki, mitä Heikki näyttää. Mutta sitten toisaalta, miksi ei tehtäisi painikkeita? Et kun hyperlinkkihän periaatteessa on painike. Sä painat, sä tiedät, että tuommoinen sininen teksti, mikä on alleviivattu ja kursivoitu, niin se yleensä on linkki. Se on hyperlinkki, kaikki on nähnyt semmoisen aikaisemminkin. Mutta toisaalta joka ikinen meistä on joskus painanut nappia, vaikka hississä tai missä tahansa muualla, niin nyt sä pystyt tehdä siitä slaidista ikään kuin vähän erinäköisen, ehkä vähän visuaalisesti miellyttävämmän, kun sä voit tehdä sinne NS-painikkeita. Esimerkiksi tähän tapaan, pistetään siitä tehdään tämmöinen nappula, missä lukee, että lue lisää. Ja nyt käytännössä Heikki tekee tästä nappulasta ja sen. Sitten kun sitä klikataan, niin jälleen päädytään tuonne meidän nettisivuille. Kyllä, juuri näin. Eli mä itse tykkään noista nappuloista enemmän kuin mitä semmoinen hyperlinkki, mikä on sitten sininen tai punainen tai vihreä siellä tekstissä. Toki siihen on totuttu, se on hyvin käytännöllinen, ihan normaali. Mutta jos haluaa vähän ehkä enemmän visuaalisuutta ja vähän jopa erottua niin kuin pienillä asioilla joukosta, niin tälleen se onnistuu. Ja kyllä mä veikkaan, että jossain kohtaa, kun mennään vuosia eteenpäin, niin mekin sitten hyperlinkki-ominaisuus perinteiseen malliin tähän tehdään, mutta toistaiseksi ei ole sitä vielä tehty. Tällaisella mallilla se onnistuu kuitenkin. Kyllä. Tuli kysymys, että onko teillä valmiina Kuvapankissa ikonia kautta elementtejä, josta selkeästi asiakas huomaa, että tämä on nyt painike. Uusissa Seidot-tiimeissä mun muistaakseni on jonkinnäköisiä, näytäpäs Heikki, täällä taitaa nimittäin täällä kyseisessä, siellä Icons-nappulassa, eli meillä on vähän eri valmiit nämä tämmöiset niinku kontentit, mitä jaetaan meille kaikille asiakkaille, riippuen siitä, että milloin olet aloittanut Seidotin käytön. Jos haluatte teidän vanhoihin Seidot-tiimeihin nämä uudet nappulat, niin kysykää chatissa, niin me voidaan kyllä lisätä ne sinne teidän tiimiin. Mutta tuolta löytyy, katsoppas, mulla on semmoinen olo, että mä oon ainakin nähnyt, tämä on väärä kansi jo nyt, mä olen näitä nimittäin täällä 3D Icons. Jossakin on ollut ainakin semmoinen, missä on niin kuin, joku sormi, mikä tälleen koskee ikään kuin johonkin.
Se voi olla, että tämä on vielä vähän vanhempi, tämä meidän demotili, ettei se täälläkään ole, mutta tota... Mä muistan kanssa nähdä niin kuin mulla on semmoinen olo, mutta se nyt ei täällä ole. Mutta se voidaan lisätä sinne helposti teille. Kyllä, juuri näin. Ja toinen kysymys kuuluukin, että onko mahdollista saada päivitystä näihin alkujen seinätin mukana tulleisiin valmiisiin taustakuviin, nikoihin, totta kai. Onnistuu, voidaan laittaa mulle vaikka viestejä, niin voidaan katsoa, että ne menee sinne silloin sutjakkaasti. Me ollaan myöskin tehty tämmöisiä ihan uusia template-esityksiä. Ne itse asiassa tässä kyseisessä demotilissa, mitä me nyt käytetään, niin täältä nämä löytyy, jos eikin vaihda tuosta tuon sorttauksen alphabetical. Eli ollaan myöskin tehty meidän kaikille käyttäjille ilmaiseksi käyttöön tällaiset slide-esitykset tai tämmöiset esitykset, mitkä on tarkoitettu tavallaan myynnin eri vaiheisiin. Eli löytyy tarjouspohja, löytyy ihan tuommoinen myyntipaltsussa käytetty niin kuin esitys. Ja nämä on tehty sillä idealla, että nämä voi kuka tahansa täyttää omaan tarpeeseensa. Ja myöskin voidaan tehdä tämä maksua vastaan sillä, että kerrotte meille, että meidän brändi on tämän näköinen ja tämä on meidän visio ja vissu ja me tehdään tämä teidän puolesta nopeasti. Kyllä. Tämä näihin on äärettömän helppo, kun me vaihdetaan näitä vaan teidän fontit, teidän taustakuvat ja kirjoitetaan näihin slaideille tiettyihin kohtiin teidän tekstit, niin näissä saadaan hyvin äkkiä teidän näköiset materiaalit. Viikossa pystytään tekemään teille 6-7 erilaista esitystä. Kyllä. Jotka on täysin valmiit, joilla voi mennä suoraan tapaamiseen. Ja ylipäätään noita voi olla ihan miellyttävä myöskin vaan itse selata ja vähän katsoa, että mitä sieltä löytyy, koska voi olla, että sä oot katsonut sitä sun omaa myyntiesitystä viimeiset 5 vuotta. Sä suunnilleen ajattelet, että tää on niinku se, mitä me halutaan. Mutta sitten jos sä näet jonkun toisen ihan eri tavalla rakennetun myyntiesityksen, niin jos et sä sitä suoraan halua ottaa käyttöön, niin mahdollisesti sieltä tulee ehkä jotain ideoita, että niin, tämän olisi tietenkin voinut näinkin ilmoittaa, tai miksei mulla ole myyjien yhteistietoja näissä kaikissa, tai mitä ikinä se nyt onkaan sitten mielen päällä. Mutta noista saa myöskin paljon ideoita. Ne on tosiaan jokaisessa uudessa Seidat-tiimissä valmiina siellä. Eli jos ei sulla ole vielä Seidat-tiliä, niin semmoisen saa ihan ilmaiseksi luoda. Pääset selailemaan näitä kaikkia, testailemaan näitä kaikkia asioita, mitä me ollaan Heikinkaan nähty. Mutta jos sulla on vanhempi Seidat-tiimi, niin pistä mulle viestiä, niin mä hoidan ne sinne teidänkin vanhempaa Seidat-tiimiin noi uudet materiaalit. Just näin. Hyviä kysymyksiä tulee. Mä naurattaa, että toi oli vähän rubasti laitettu mun QR-koodi. Jotenkin huomaa, että tässä ei nyt käytetty oikein visuaalista silmää. Se on vähän hyppää siitä silmää, mutta eikö se... Se on hauska, kun täällä on tämä dinosaurus näissä... Se on toi Chromen. Näissä Chromella tehdyissä jutuissa. Juuri näin. Pikkuisen pitää olla huumoria päivissä. Hyvä. Me sovittiin, että me kerrotaan vähän, että jos ei kysymyksiä tule, niin me kerrotaan vähän, että miten mä käytän Seidattia mun omassa niin kuin myyntiprosessissa. Ja mä ajattelin, että mä vois vähän siihen suuntaan pikkusen mennä. Mitä meillä tässä aikaakin on jäljellä, niin voidaan pikkusen muutama nosto sieltä tehdä. Jos tulee edelleen kysymyksiä, niin pistäkää vaan tulemaan, niin käsitellään niitä ihmeessä. Mut pikkusen, jos niin kuin pureudutaan siihen, että miten mä itse käytän myynnissä Seidattia, niin oikeastaan se kuva, mitä mä silloin aikaisemmin jo näytin, että mahdollistetaan voittavaa myynnin flowta, niin mä käytän Seidattia samalla tavalla kuin tässä on kuvattu. Ihan buukkausvaiheessa jo, tai tuolla niin kuin liidin luomisvaiheessa meillä on tehty Seidattiin oppaita, mitä asiakkaat saattaa tilata vaikka jonkun etämyyntioppaan. Sitten tulee sähköpostiin Seidat-muodossa. Sitten kun me sovitaan tapaamisia, niin buukkausvaiheessa asiakkaalle saattaa ennen soittoa mennä jo maili, missä kerrotaan Seidatista ja siinä on linkki Seidat-esitykseen. Me nähdään, että onko sitä avattu vai ei. Soitetaan ja buukataan tapaaminen. Sovitaan kalenteriin, lyödään kalenterimerkintä, niin kalenterikutsussa on tosi tyypillisesti linkki Seidat-esitykseen, että hei, että tässä etukäteismateriaalia meistä. Ja mä näen aina ennen palaveria, että onko asiakas avannut sen materiaalin vai ei. Ja sitten itse tapaamisessa mä käytän aina sitä esittäjänäkymää, eli tämän kaltaista ikkunaa, mistä mä voin valita, että minkä slaidin mä seuraavaksi näytän asiakkaalle. Ja sitä kautta mä pystyn vetämään hyvin niin kuin vaikuttavia myyntitapaamisia. Ja keskittyy nimenomaan siihen keskusteluun pois semmoisesta niin kuin pakonomaisesta slaidien pläräämisestä ja esittämisestä,
voidaan keskittyä keskusteluun ja ainoastaan tukea sitä keskustelua sopivalla slaidilla sopivassa hetkessä. Tapaamisen jälkeen mä lähtökohtaisesti teen asiakkaalle muistion. Tämä termi nyt voi olla mikä tahansa, se voi olla sponsorileter tai jälkimateriaali tai muistio tai mikä ikinä. Ja tässä niin kuin se ajatus on se, että ei lähetetä niitä samoja materiaaleja, mitä käytettiin palaverissa, koska meillä on siellä se 150 slaidia. Monesti asiakkaat pyytää mulle, että lähetä mulle nämä slaidit, mitä kävit tässä palaverissa läpi, tai lähetä tämä esitys mulle. Ja he kysyvät sitä sen takia, että he on tottunut siihen, että palaverissa käydään koko setti läpi, niin lähetä nämä samat mulle. Mutta koska Seeratti on erilainen rakenne, niin tehdään erikseen esitettävät materiaalit ja erikseen luettavat. Ja käytännössä mulla on, tässä on nyt englanniksi Meeting Minutes Template, niin mulla on myös tämmöinen muistiopohja, missä on tietynlaisia slaideja kerätty valmiiksi. Ja mä teen niin, että mä kopioin palaverin jälkeen muistiopohjan ja kirjoitan siihen tietenkin asiakkaan nimen ja menen muokkaamaan sitä kopiota. Poistan täältä nämä slaidit, mitkä nyt ei tähän minulle liittynyt tai tälle asiakkaalle. Ja sitten kirjoitan tänne yhteenvedon esimerkiksi siitä meidän keskustelusta tai mitä nyt sitten haluankaan sinne niin kuin asiakkaalle kertoo tällä muistiolla. Ja saatan pariinkin slaidiin niin kuin räätälöidä asiakkaaseen liittyen. Ja mulla on sinne aika paljon niin kuin valmiiksi kirjoitettuja settejä, koska mä myyn samaa asiaa, niin lähtökohtaisesti aika samat hyödyt on asiakkaalle ja samanlaiset tarpeet. Sä nyt tässä vähän viet itseäsi rekanaalle, kun sä myönnät, että sä et ole personoinut joka lausetta jokaisesta esityksestä, minkä sä kyllä lähetät. Te, jotka olette multa ostamassa, niin kaikki mitä slaidilla lukee, niin ei ole teille vartavasti kirjoitettu, vaan ikävä yllätys. Mä hyödynnän templeittejä. Ja tämän ansiosta mulla menee muistion tekemiseen keskimäärin joku 7 minuuttia, vaikka siellä olisi useampi niin kuin slaidi. Mä nyt muutaman slaidin räätälöin. Sitten täällä lopussa on näitä niin kuin vähän tarkentavia slaideja aiheesta. Ja jos sieltä puuttuu joku, mitä me erityisen paljon käsiteltiin joku aihe siellä myyntipalaverissa, niin mä avaan täältä Add from Slide Bank ja avaan sieltä sen mun oman myyntiesityksen esimerkiksi. Ja sitten mä käyn sieltä kopioimassa jonkun tietyn slaidin suoraan tuonne esitykseen tähän tapaan. Esitys on valmis. Mä teen jakolinkin, laitan siihen hälytyksen päälle, että mä saan mailiin ilmoituksen, kun asiakas sen avaa. Kopioin sen ja liitän sen vaikka sähköpostiin tai lähetän asiakkaalle LinkedIn viestissä tai missä tahansa. Ja luonnollisesti Heikki myöskin nimeää tämän. Mä nyt yritän tässä joo, sillä, tähän mä laitan yleensä asiakkaan nimen kirjoitan tuohon vielä, niin mä sitten näen, kun mulle tulee sähköpostiin ilmoitus, niin mä näen, että ai niin, se oli nyt toi Emma, kun avasi sen, että onpas kätevää. Ja toi sähköposti-ilmoitusten vastaanottaminen linkkien avauksesta on aika uusi ominaisuus. Jos tuli nyt uutena asiana ja olet Seeratti jo muutaman vuoden käyttänyt, niin ei hätää, se on vasta tämän vuoden sisässä tullut ulos, mä en nyt tarkalleen muista, keväällä se kuitenkin oli. Niin et ole nyt jäänyt miljoonasti paitsi kaikesta uudesta, mitä tapahtuu. Ei hätää, mutta nyt tiedät, että joka ikisestä linkistä, minkä lähetät asiakkaalle, niin voit saada myös suoraan sähköposti-ilmoituksen heti, kun se avataan. Tämä voi olla myyjille aika merkittävä. Aika monella on CRM:ssä näitä vastaavia niin kuin träkkäyksiä sun muita, mutta kaikilla ei ole, ja silloin seidät rientää apuun. Eli tiedätte aina, koska asiakas käyvä tarjous täällä esimerkiksi. Ja tähän pitää nyt korostaa sitä, että siis tosi monella, varmaan luultavasti jollain teistäkin on semmoinen joku sähköpostiohjelma käytössä tai vastaava, joka näyttää, että asiakkaalle lähetetty maili on avattu. Mutta valitettavaa on se, että johtuen niistä tekniikoista, joita siellä käytetään, niin ne avaustiedot ei aina pidä ihan 100% paikkaansa. Eli siellä saattaa olla joku tämmöinen niin kuin joku tietoturvapalomuurisysteemi tai joku vastaava, joka niin kuin vähän niin kuin esilukee niitä sähköposteja, ja silloin nämä träkkäykset saattaa laueta ja näyttää siltä, että se maili olisi avattu, vaikka sitä oikeasti ei ole vielä luettu. Ja sitten jos se perustuu pikseliin, niin kuin ne aika usein perustuu, eli sähköpostiin tulee tietty träkkäys pikseli ja pikseli on kuva, ja kun se kuva on siellä, niin jos ei se kuva lataudu, niin luonnollisesti se pikselikään ei lataudu. Ja joillakin saattaa olla sähköpostiasetukset niin, että ne ei
automaattisesti lataa yhtäkään kuvaa. Silloin se ei lataa sitä trackers-pikseliä, silloin sä et saa tietää, onko se avattu. Ja seidat toimii siinä mielessä eri tavalla, että kun jokainen seidat slide, jonka sä avaat ton linkin kautta, niin on periaatteessa web-sivu, niin me saadaan kuitenkin tieto siitä, että kun se latautuu meidän palvelimelta se tieto ulos, niin me saadaan tieto, että nyt se on ladattu, joten seidat linkin avaustieto on merkittävästi paikkansa pitävämpi kuin tuollaiset perinteiset mailien avaustietoträkkäykset, joten siitä on erittäin paljon hyötyä myyjälle. Kyllä. Meillä tuli kysymys. Joo. Presentation access, eli muun tiimin pääsyesitykseen, kumpi on määräävämpi tekijä, Max Team Access vai Users? Eli jos mulla on Max Team Access, No Access, okei, me avataan nyt että ennen kuin tämä menee Access, joo. Access. Eli selitissä tosiaan kaikki esitykset lähtökohtaisesti on näkyvillä jokaiselle tiimin jäsenelle tässä etusivulla. Mutta jos haluat kaikessa rauhassa luoda omaa esitystäsi sillä, että muut ei näe, niin voit painaa tuolta kahta pientä ukkelia. Ja sen jälkeen tässä voit valita, kelle se näkyy. Eli nyt Aino kysyy sitä, että kumpi näistä määrää enemmän, Max Team Access vai sitten nämä usersit. Ja Max Team Access on siis se, mikä on niin kuin lähtökohta. Eli nyt lähtökohtaisesti kaikki käyttäjät voi editoida tätä. Tämä Max sana, tässä mä en ole ihan varma, sanoinko mä Max vai Max, niin se on nyt sitten Max. Max tarkoittaa tässä sitä, että jos teidän käyttäjällä ylipäätään ei ole editointioikeuksia, eli hän on share-oikeuksilla esimerkiksi siellä tiimissä, niin hän ei voi yhtäkkiä ruveta editoimaan tätä esitystä, vaikka siinä olisi toi editing right. Eli tämä tarkoittaa sitä, että jos kaikki pystyy niin isosti tekemään tälle esityksellä asioita, kun niillä lähtökohtaisesti seilatissa on käyttöoikeuksia. Ja nyt jos tästä painan tosiaan tuon no access hitten, eli just niin kuin Aino tuossa kysy, ja sitten alle listaan muutaman käyttäjän, otan tuosta nytte. Noin, niin nyt käytännössä lähtökohtaisesti tämä on piilotettu ihan kaikilta, mutta nämä alla olevat henkilöt pystyy editoimaan tätä. Ja jos mä pistän tänne Evertille share-oikeudet ja tehdäänpä silleen, että lähtökohtaisesti tässä on kaikilla muilla katseluoikeus, niin se tarkoittaa sitä, että nyt kaikki tiimin jäsenet voi nähdä tämän esityksen, Heikki pystyy muokkaamaan sitä, minä pystyn muokkaamaan sitä, ja Evert pystyy jakamaan sen esityksen. Mutta ei pysty muokkaamaan. Mutta nyt jos me laitetaan tänne editing, niin täällä lukee Evertin kohdalla, että se on, että Evertillä on lähtökohtaisesti editori oikeus täällä Seira-tiilillä, että kyllä hän voi muokata. Että vastaus kysymykseen, tämä määrää kaikista eniten tämä Max Team Access. Juuri näin. Se on niin kuin, se on kaikista voimallisin nappula. Voimallisin nappula, juuri näin. Olkaapa hyvä, yritetään olla mahdollisimman selkeitä. Sitten tuli kiitokset chattiin, jos ihmettelet, että mihinkä yhtäkkiä vastasin. Meillä on ainakin 3 minuuttia tässä vielä aikaa, eli kysymykset. Tiukat kysymykset nyt tiskiin, että me voidaan lähteä hyvillä mielillä ja voittajina tässä sitten Heikin kanssa kotiin, kun me ollaan niihin pystytty vastata. Kyllähän me lähdetään muutenkin kyllä, joka päivä. Kyllä, mä tein pari kauppaa, niin mä ihan voittajana menen kotiin. Sen, niin se on kyllä totta. Sä oot joka tapauksessa. Joo, mutta hyviä kyssäreitä. Toivottavasti tästä nyt on ainakin ne, ketkä ei välttämättä ikinä ole kuullutkaan seilatista, niin toivottavasti saitte nyt ainakin niin kuin idean siitä, että onko tämä nyt semmoinen, mitä me voitaisiin tarvita. Ja jos jäi niin kuin jälkikäteen kysymyksiä, tulee vaikka huomenna mieleen jotain, niin Heikille saa soittaa ja kysyä, että mitä mä kuulin siellä webinaarissa, että puhuitte tästä, niin kerroppa lisää. Heikki mielellään kertoo ja minä myöskin kerron. Eli saa pistää jälkikäteen kysymyksiä ja mielellään niihin vastataan. Ja edelleen seidattiin pystyy luoda ilmaiseksi myöskin käyttäjän, eli jos haluatte mennä yksistänne sinne testailemaan, että mikä sitä juttu nyt oikein olikaan, niin app.seidat.comissa pystyy rekisteröityä käyttäjäksi ja aloittaa seidat unelmien tavoittelu. Kyllä. Oliko vähän isosti sanottu, mutta ei se haittaa. Mä oon vähän ekstra. Hyvä. Ja meidän verkkosivuista, kun oli vähän puhetta, niin sieltä voidaan myös käydä tsekkaamassa aina, että onko meillä uusia webinaareja tulossa, niin käykää ihmeessä meidän verkkosivuilla aina silloin tällä tarkistamassa, että tuleeko sieltä webinaareja. Minä ensi meillä viikolla pidän webinaareja. No niin, lukeeko se täällä vielä? Joo, pääkäyttäjäkoulutuksen. Kyllä. Pääkäyttäjäkoulutus 14.12. Niin sinne kun käytte tunkkaamassa mailin osoitteenne, niin
pääsette webinaariin. Voitte ensi viikollakin kuunnella mua yhden tunnin ajan ainakin. Näin. Mikäs sen parempaa? Ja jos sitä seirattia haluaa alkaa ostelemaan, niin voi tuota kalenterista käydä nappaamassa palaveriajan ja pääsee mun kanssa juttelemaan tarkemmin. Jos vakuuttui heti seiratista, että ei tarvitse mun kanssa jutella, niin tosiaan sieltä meidän verkkosivuilta pystyy käyttäjätunnuksen tekemään ja sinne voi sitten itse laittaa vaikka luottokorttitiedot ja alkaa asiakkaaksi ihan omin pikkukäppäsi. Ei tarvii myyjän renttojen kanssa jutella. Sun kaikki on niin helppo jutella, miksipä se ei. Miksipä se ei. Mielelläni auta. Hyvä. Hei, kiitokset teille kaikille, jotka olitte tänään mukana. Tervetuloa ensi viikon pääkäyttäjäkoulutukseen, jos semmoinen kiinnostaa. Ja jos ei se kiinnosta, niin seuratkaa noita meidän somea. Me ilmoitetaan siellä aina uusista webinaareista, mitä ikinä keksitäänkään. Ja totta kai, jos teillä tulee idea, että pitäkääpä tästä aiheesta, niin voi olla, että pidetäänkin. Just näin. Hei, kello on pykälässä. Mä kiitän omasta ja edustamani yhtiön puolesta. No niin, samoin. Me palataan taas joskus vielä. Kiitoksia teille. Moi. Morjes.